Hyvää iltaa. Tähän tässä iltavideo ennen kuin lähde saarnatus. Nyt mennään tuossa digikamera. Minähän menen digikameralla ja kännykällä näistä kummassakin melkein, niin ne tullaan kaikki raakana, että näitä ei pätkitä. Oikeastaan ei minä nykyään editoa oikeastaan kuin kalastusvideota. Joskus tullaan nyt tehtyä sitten semmosia, sitten jos tullaan enemmän tavarata päivän mittaan, niin voi sitten tehdä semmosia editoityökin videoita. Mutta nyt on menty aika lailla raaka linjalla. Kyllä. Eihän tässä mitään. Digikamera on tosi hyvä, että tällä pystyy zoomaamaan, että GoProlla ei. GoProssa ei ole tätä zoomihommaa sitten. Tarkenna. No elää, tuo elää vittu tarkenna. Kyllä. Tämähän mulla melkein joka kalavideossa aina kysyttää. Se on ihan perinteinen kysymys, että miksi minä pesen kalaa takaisin? Niin, siinä on nyt montakin syytä, mutta sehän on catch and release kalastusta, että minä en nyt ota sitä, mitä minä, jos minä en tarvii. Ruokakalous ota jo, että haakia aina, mutta kaikki isommat. Sanotaan nyt, että varsin niin nyt suurhaavet, mutta isot. Isot haavet varsin niin piästän takaisin. Että tuota, se on kuitenkin niissä iso haaki semmonen ja vesisten puhisteja ja sitten se tuottaa jälkeläisiä. Hyviä jälkeläisiä ja tuota, sehän nyt on Suomessa uutta. Sinällä, että Ruotsissa on tehty niin iät ja ajat. Ja niin myös muualla maailmassa, että tuota, Suomessa se on vielä aika uusi asia. Ja herättää ihmetystä. Ja viherpiiperit ja piiperiteet uliso, että se on eläinrääkkäistä. Niin tuota, mutta just esimerkiksi Ruotsi on hyvä esimerkki siitä, että mitä on sielläkin jo nuoruudessa 15-16 kesää sinä käynyt kalassa, niin se kalakanta on ihan erilainen kuin täällä. Että siellä kun männö, niin sieltä tullut iso haakkeen solokenna. Sieltähän minä silloin aikanaan sain 16 kesäisenä, niin 5 kiloa se heti. Että se on pitkä ollut, se sama ennätys oli mulla, että kunnes sain tieltä sen metrihaave, mutta tuota, se kertoo just sitä kalakaan siellä ihan erilainen se, että siellä piästetään kyllä aina kalat takaisin. Ja on kalloa. Ja on iso kallo. Ei tarvii, siellä ei tarvii, jos metrihaakkeen lähtee hakemaan, niin sitä ei tarvii kuule kuukkastolokulla jahata. Väänneri ja Väätterin on semmosia paikkoja siellä, että siellä jos lähtee siellä pitää kyllä joskus, mulla asuu niin paljon sukulaa sinne käymään reissu tekemässä. Niin on, siellä sitä saa kuule haakke. Se on siinä, että tota, eihän kumpikkaa. Se ei ole kielletty, että sä pestät takaisin, eikä sekin ole kielletty, että sä otat sen kalan, mutta kukki tekee niinku parhaas näkkä. Että tuota, eihän sinne ole sen kummoisempaa. Ja nykyään minä en kalasta kuin yksi harrasella kookulla, että se kala nyt ei hirveästi siinä kärsi, että se on suurimmassa osassa tappaa sen nätisti kiinni. Joskus se saattaa imasta vähän syvempää, mutta sitten jos se pahasti vuottaa verta tai näin, niin tuota, sitten minä otan sen ruokakalas. Ja arimmat alueet nyt on siellä kidusten puolella ja sillä alueella, että sinne jos se ottaa damaakkeen, niin sitten sitä ei voi takaisin laskea, mutta jos se on leuvasta leukapielistä jostain kiinni, niin tuota, ihan huoleta, ei mitään ongelmata ole. Mutta se on sitten niin tosiaan ihmisen jokaisen oma asia, että miten sen tekee. Ja minäkään en ole aina niin tehnyt, mutta niin se on vaan pikkuhiljaa joudunut tulemaan. Varsinkin kun sitä isoa kalloa pitin käsillä.
sitä metrihaakkeen sylissä, niin en minä ole sitä raskinut edes tappaa. Semmonen kaunis yksilö, niin en minä. En olisi pystynyt tapamaan sitä haakkeen. Sinne se lähti kuule virkeänä uimaan niinku kesäaamun peippona. Ja siinä on sitten tuossa seuraavalle kalastelle jollekin niin tuas popsoha siitä omaa ennätykseen. Onkaan niitä samoja kaloja, niin tuollekin haavenkalastajat ryhmässä, niin semmonen ryhmä on Facebookissa, kun haavenkalastajat ja se on semmonen ryhmä kanssa, missä niinku siinä niinku edistetään sitä kalastamista, että ne lasketaan takaisin ja näin, niin onko siellä ollut monestikin kuvia kuin samana kesänä? Hei! Minä tiedän videota, vitu urpot. Ei rähistä. Eikä paneeskella nyt mitään homohommia. Niin niin siellä on just kuvia ollut, että tuommoinen iso kihak, niin saatettu samana kesänä se on 3 kertoa, niin sama haaki. Ja sitten joskus jokuhan kysyi, että no mistä sen tietää, että se on sama haaki, niin haavessa on niinku ihan löytyy tarkat merkit, jolla saattaa olla pyrstössä joku tai joku kuvio. Niillä on jokaisella haavella ihan erilainen kuvio ja pyrstön muoto tai joku. Niissä on aina joku semmonen piirre, että pään muodossa joku semmonen, se on niinku sormenjälki. Jokaisella erilainen. Ja pystyy helposti kuvista tunnistamaan, että jaha, siinä on sama haaki. Niin niin se asia myös kertoo sen puolesta, että ne takaisin piästetyt kalat selviää, ei ne kuole. Mutta totta kai sille joku viherhippi aina jossain huuttaa, että se on väärin, kala kuolee ja kärsii. Niin. Mutta kun se ei ole niin, saatana. Mutta ei siitä sen enempää. Mutta siinä on niinku syytä, että minkä takia minä ne lasken takaisin. Mutta osa otan sitten, joskus otan aina ruokakaloja kun tarvii. Ja muista kaloista kuhista otan sitten enemmän ruokakaloja. Kuin haavista. Tuohon minä kuhia tänä kesänä, niin siitä sillaltakin mitä on käynyt, niin itselle ottanut ja sukulaisille sitten niin toista 10 kiloa ottanut tuota ruokakalaa. Mutta niitäkin on tullut piesteltyjä pienempiä pois. Mutta semmoista iltaturinointia. Hei, mitä helvettiä? Nämä koirat on junassa. 3 koiraa on toisessa selässä. 3 koiraa. Kato, nyt lähtee tuossa seuraava. Hei! Nyt loppuu nämä homohommat. Eihän tästä tule mitään. Ja turpa kansa. Nyt loppuu homostelut. Älä kuule etääntyä. Teille on laitettu kapselit ja kaikki. Te ruppes pallessa niin kuin se homma nyt. Vähän niin ei kun vaan kaaja. Ei. Nyt riitti. Mulle riitti. Minä lähden. Hei hei. Ja hei hei kaikille. Hei hei.